miinus hyppää 120. Hyppy vasen täys 100. Oikein täys miinus ja vasen helppo yli. Ja nyppy täys 9, vasen K. Tupla nyppy täys 8, oikee K. Ja vasen eli 3. Nyppy täys 4, oikee helppo yli 4, nyppy sido vasen K. Älä lopussa yli. 7, mitkä vasen F. Pikkunyppy 2, pitkä vasen loiva pölyä. Lopussa yli 3, pikkunyppy oikein M viettää. 100. Nyppy ja pikkunyppy sidottuun tuohon 5 vasen K. Heti nyppy hyppää 3. Nyppy lyhyt oikein loiva hyppää. Heti pikkunyppy täys 3. Pikkunyppy täys ja tuplanyppy täys hyppää 3. Pikkunyppy ja vasen ja oikein täys miinus 102. Lyhyt vasen helppo 120. Viron oikein helppo. Heti vasen loiva ja oikein laita nyppy täys 71. Pikkunyppy alas 4. Nyt pikkunyppy 2 oikein nopea. Risteys. 71. Pikkunyppy täys hyppää 5. Vasen helppo jatkuu täysyys. 120 oikein plus. Vähän mustaa. Jatkuu plus risteys. Heti pikkunyppy oikein täys ja vasen täys miinus. Vasen 2. Lyhyt oikein M älä. 180 vasen loiva alusta yli ja oikein täys miinus 120. Pikkunyppy vasen täys miinus 4. Pikkunyppy 7 vasen tiukka risteys. Vähän mustaa. 9. Vasen 3 mustaa yli. 7. Oikein täys miinus yli 150. Nyppy täys miinus ja oikein täys yli sido hyppää. 3. Nyppy helppo putoo. 2. Oikein helppo. Yli 100. Jatkuu lyhyt loiva 4. Pikkunyppy vasen loiva kirjaa K. Ja pitkä oikein eri loiva alku. Aukeaa kerran. 170. Pikkunyppy lyhyt oikein loiva. 100 pikkunyppy 3 vasen plusristeys paljon mustaa pikkusilla. 370. Nyppy täys 220. Pikkunyppy 7. Lyhyt vasen K. 7. Paljon mustaa, huomio oikein M7 oikein miinus. Vähän mustaa.
pitkä vasen eri mustaa. Jatkuu lyhyt eri. Uusi vähän mustaa vasen plusristeys. 4. Oikee miinusristeys, älä vähän hiekkaa, paha suppu. 8. Vasen plus pitkä loiva alku. Jatkuu helppo. 5. Oikee eri, jatkuu lyhyt loiva likaa, märkä ja pompusidon. 4 pitkä oikee K vähän hiekkaa. 5. Vasen plus. 4. Maali. Huppista kun hyppäs. Joo, vähän rytkäs